Korpi Foresti ja Tauko Torstain, moikka. Sellaisilla ajatuksilla tai muistutuksella, että kun me ollaan kuormittuneita, niin me ollaan asteen verran enemmän taistele- tai pakene tilassa, jolloin tämä meidän yhteistyö on niinku haasteellisempaa. Joten kannattaa näitä taukoja viljellä sinne päivään, jotta se olisi sen verran huokonen, että siellä mahtuisi sitä palautumista. Ja täten myös meidän niin kuin yhteistyökyky olisi asteen verran niin kuin korkeammalla tasolla, mikä tietysti helpottaa sitten ylipäätänsä sen työn tekemistä. Ja hyvänä muistutuksena, että varsinkin luonto- ja metsätauot lisää näitä positiivisia tunteita, mutta uskon, että monet muut tauot myös. Eli otetaanpa se tauko tähänkin päivään ja ehkä toinenkin. Moikka, Tauko Torstai kiittää.